te întrebes a Janor. Quin avi conte quivus on it malia con iois Iano Iano denin Iano Iano toiset illa saa millä kurkun kostuttaa. Mutta meidät jätetään aivan yksin näntymään näin janoon. Janoon. Kammottavaa on oivaltaa, ettei kunnon juotavaa, joka mielen kirkastaa. Mies saa, ei saa, ees janoon. Janoon. Yeah. Niin armoton tää polte on, nyt sammi on juon vodaa. Vodaa. Mä taistelen, mut kestä en, siis nöyrtyen juon vodaa. Millä kurkun kostuttaa, mutta meidät jätetään aivan yksin nääntymään näin janoon. Janoon. Kammottavaa on oivaltaa, ettei kunnon juotavaa, joka mielen kirkastaa. Mies saa, ei saa, ees janoon. Kyllähän te varmaan rupeatte sitten taas uudestaan keittämään, kun te pääsette linnasta. Eiköhän se saa loppua nyt tähän. Ajatkin ovat niin huonot.